hotellin katolle. Vastaanoton potilaat ovat tänä aamupäivänä Ville ja Mike Himmyyhtiöstä. Moi. Kuinka voitte? Kiitos oikein hyvin. Tässä on aika lämmin tällä hetkellä. Onko mitään asioita näin heti aluksi, mitä haluaa sitten purkautua tai purkaa kansalle ja kertoa? Mikä tuntuu luulevan, että se on vähän läski? Mun mielestä se ei yhtään läski. Niin, katsokaa nyt sitä. Niin, tämä on sen sopivasti lihaa. Minkälaisia näkästi ongelmia on? Joo. Ei se niin purkamalla parella. Ei. Se on vaan vaihdettava kollo laitti kolloon. Me voidaan yrittää kuitenkin. Hei, pakko ensin kysyä tietysti, siis toiseksi kysyä se, että miksi yksi ainoa keikka Suomesta tänä kesänä, miksi juuri Ruiz Rock? Läppänä. Mikä ettei. Tuossa on ollut hirveet kiireet muutenkin, mulla on tästä levyt duunattu nyt ja nyt se alkaa olla just ihan loppumetreillä ikään kuin valmis. Niin ei se kerinny. Ei mulla hirveästi muuallakaan soitettu, että muutama festari siellä sun täällä, mutta provissi ei jotenkin, mulla on ollut se monta vuotta putkeen. Miksi tuntuu, että niille on varmaan fydyllä, eikö ne saatais kaiken niin ulkomaisia. Ja järjestäjän on hyvät olennot. Se on niin todettu. Mitäs missä kuuluu? Tämän Ruisin järjestäjästä. Niin. Totta kai. Niin. Ja itse asiassa tämähän ei ole teidän ainoa Suomen keikka, että tehän veditte sellaisen yllätyskeikan Tavastialla tässä jokin aika sitten. Mutta onko se ollut ikävä? Niin, tuntia pilattiin kuusisen keikka. Mutta eihän se nyt tullut varsinainen meidän keikka, vaan niin. Se oli vaan läppä. Läppä. Läppänä joo, mutta ei, jos pitää kun Ruisi kysyä, niin kehottiin mikä, että ei ole koskaan soittu Ruiz Rockissa, mä en ole koskaan käynyt Ruiz Rockissa. Ja sit nyt vielä kun tää sää on tämmönen, paitsi että tulee nyt loistavia myrskypilviä, niin just ilmeisesti 19:30 silleen, että saadaan semmonen jööttiläinen supershow aikaiseksi. No niin. Jumala tulee ja tullaan ja pilataan nyt kaikkien muiden festarit. Festari ilo on mennyt. Onko se ollut ikävä suomalaisia kesäfestareita? Niissä on kyllä ne koskettavia aina. Niissä aina, vaikka ne menis kuinka vituiksi, niin se aina joku koskettava puoli. Mun niin on kyllä kaikissa vituissa menemis festareissa, ettei se tietenkään kansallisuudesta kuulua. Loistavaa. Tähän väliin katsotaan rock'n'rollia. Helsinkiläisbändi Species julkaisi tuossa puoli vuotta Lights. Ja mikäli levyyhtiön puheita on uskomista, ja niihin nyt harvemmin kannattaa uskoa, mutta tässä tapauksessa ehkä kannattaa, koska pelkkää hittiä pukkaa. Ja siitä osoituksena Pretending Sinkku, joka on myynyt tätä kuvattaessa kultaa, eli 5000 jibaletta, mistä onnittelut. No, kiitti. Minkälaista materiaalia on tulossa, jos vertaa esimerkiksi Razorback Romancea? Onko siis jossain lukee, että bändi on palannut juurille, mitä se sitten ikinä tarkoittaa? Niin, nimenomaan. Aivan, kukaan meistä ei sitä oikeasti tiedä. Kukaan ei muista, mistä se kaikki on. En mä tiedä, mun mielestä... Siellä ehkä... Se on vähän lempeämpi levy. Se on ehkä enemmän vähän sielukkaampi. Se on niinku lämminhenkisempi. Että on siellä niinku rockibiisejä tollasia, mutta se ei ole ehkä niin metallinen. Et ehkä ne, missä kitaroissa on ehkä enemmän Albert Järvistä kuin Dave Mustaineen. Minkälaisissa olosuhteissa nämä biisit syntyi? Mikä on se, niin kuin se atmosfääri, missä sä ylipäätään pystyt säveltämään, sanottamaan? Se on ainoastaan perjantai-iltaisesti silloin, kun on täyskuu. Niin yleensä silloin. Se on sellainen 20 minuutin periodi, milloin niin kuin tämä prosessi lähtee käyntiin. Ja sit se, mikä rakentaa se ei voi oikein näin jakutsissa se rakentaa. Mä oon jakutsissa piekaskelen, sanon duunan näin. Ei siinä mitään. Mä oikein muistan. Se siitä on syntynyt pitkä poikis. Mä oon aika paljon keikkautunut. Vähän jossain keikkarintamalla, että Soundcheckissa ollaan kokeiltu jotain. Ja sitten meillä on ollut muutamia vapaapäiviä no tuossa silloin tällöin, niin sitten ollaan menty pläikään. Et on siinä ihan hyvin ollut kivasti aikaa satsaa. Me ollaan tehty tuon levy kuitenkin, tai tehtiin sitä melkein 10 kuukautta. Pienessä pätkissä tosin, mutta silti, että siinä on niinku aikaa kelailla sitten. Punainen lanka säilyy kuitenkin koko ajan. Niin. Se nyt säilyy tällä kapasiteetilla. Siis tuo tuotantokuviakin on aika jännä, että olette itse T.T. Oksalan kanssa tuottanut suurimman osan, mutta sitten Kevin Shirley on ollut tuottamassa jotain. Ja... Niin, Kevin Shirley tuli, no se tuotti pari biisiä, Pretendingin se tuotti. Se tuli pari biisiä lisää kuin yhden äänen. Niin, tuli ja pilas. Otti fyrkkä. Että levyyhtiö oli silleen, että onks nää nyt täysin, jees enää biisit. Otetaan nyt tuollainen nimi, joka maksaa vitusti. Sitten niin vielä, totta kai orkesteri maksaa siitä niin puolet. Otetaan sellainen jätkä, joka tulee ja sanoo, että käy yksi ääni tuolla. Se saa 70 tonnia per biisi ja lähtee takaisin jenkkeen brassalle ja jakutsiin sen. En mä tiedä, kyllä noin suomalaiset levyyhtiöt voisi joskus käyttää korvia enemmän kuin niin, aika vaan name droppailee. Mikä ettei toisaalta? Apropos, se on hieno tyyppi se. Niin, se on ihan kiva semmonen buuriläski. Niin, se on semmonen. Läskibuuri. Totta. Sugar Ray on Amerikan...
Levy ilmestyy elokuussa, mutta Suomessa teitä näkee tämän Ruisrock-keikan jälkeen keikalla ilmeisesti vasta ensi vuonna. Puhutaan muotoilla Tavastia. Perinteinen. Joo, joo. Se ja sitten joo, mä kävin semmonen hassu sattuma, toi Saksan alunperinkin levy piti tulla keväällä ulos. Mut sit se vähän viivästyi, niin me ei keritty soittaa ikään kuin ennen Saksan rundia, joka oli buukattu jo vuosi sitten. Me ei keritty soittaa keikkoja täällä, et me joudutaan tekemään ne niin vasta loppu-Euroopan jälkeen. Mikä toisaalta on helvetin hyvä, koska silloin me ollaan hyvässä iskussa, niin sit se on kiva tulla Reeperbahnilta sitten Nimalan Tuiskulaa vähän heittomaan kankkuun. Eihän siinä mitään. Niin, mutta tosiaan joskus niin varmaan ensi vuoden alkupuolella, joskus tammi-helmikuussa, niin silloin sitten lävähtää. Joo, sitten lävähtää. Pretending video on sellainen, jos pyöritään paljon ja siinä on... Siinä heilutaan. Heilutaan paljon. Kertokaa vähän sen videon tekemisestä, missä se tehtiin, kuka ohjasi ja tapahtuiko mitään hassuja incidenttejä. Mä oikein muista. Se ohjaaja on semmonen kuin Kevin Godley, joka on tehnyt jotain näitä Brian Adamsin Can't Stop This Thing We Started eli jotain. Mä voin lähteä brassaa tuolla kyllä. Mitä? Ei, se on ihan kiva. No, se hyvä, on hyvä. Pläjäys kyllä. Mä näytän, mä name-droppasin. Mä näytän tollanen. Joka tapauksessa niin, se oli se ohjaaja ja sit se tehtiin jossain Lontoossa. Mä en muista meston nimeä. Se oli semmonen niinku Lontoon merihaka. Eli mikä on haka? Haka. Sillä on siis niinku sea. Sea of radish. Vanhe, että se käynyt. Joo, joka tapauksessa. Siellä sit, se on semmonen makeinen, on rakentunut semmosen niinku kiikkustuoli. Sitten siellä on semmoista niinku jotkut haareskat, mitä piti mennä paikalla. Ja sitten vaan kun heiluttiin näin pitkin poikin. Siellä äijät ja heilutteli sitä. Se oli vähän niinku ois ollut jossain Särkänniemessä niinku päivä. Taas meni törkeästi ja pyytti jos rahaa. Ei vaan meiltä meni. Teiltä meni. Rahaa. Joo. Se oikeesti niin. Artisti maksaa aina. Niin, artisti maksaa kiikut. Loppu sitten sen niskakiikun. Okay. Hei, hyvää torstai-päivän jatkoa kaikille. Huomenna jatketaan Ruisrockista. Ja vieraana on itse oikeutetusti Mr. Ruisrock, Mr. Tavastia, mies, joka tuo rock'n'rollin Suomeen, eli herra Juhani Merimaa. Tämä on Him ja Pretending. Kiitos. Kiitti. Moikkis. Moikkis. Moikkis.